No niin, ja saa tulla. Sitten. Jos toi on Raivo, niin sitten ei vielä. Ei Raivo tulee varmaan liittyä. Onko se matkaa? Kyllä se. Irtauks jo? Irtauks jo? Tuolla olisi yksi tommonen Raivon. Förlåt mig, jag är finska. Rappanan Paavo. Jag har en sak jag har förglömt om dig. Att vi måste ha pimpa idag. Jag kommer från Mäntsälä. Jag kommer från Filippinerna. Jag bor i Mäntsälä. Och jag har ingen flickvän. Om du har en flickvän, skicka den till oss. Skicka den till Juha och mig. Och Juha vill ha jättekiva. Onko se Raivo? Onko se Raivo? Raivo! Tää voi olla. Raivo! Kysytään siitä, että onko se Raivo? Onko Raivo? Noniin, hammaako? Yes! No niin. Ja nyt tosiaan olemme saatu Tästä ryyppääminen vasta alkaa. Nyt ryypätään. Nyt ollaan nähty kaikki olennainen. Niin. Nyt ruvetaan niinku sekoilee. Niinku pikkuhiljaa ollaan nähty semmonen kaikki oleellinen. Eli nyt. Me saatiin. Tää on vähän tilanne päällä, TP. Tilanne päällä tai ei, Raivo on meidän mies. Me ollaan saatu Raivon numero. Raivo heittää meidät himaa. Raivo duunaa meidät kotiin, ei oo mitään hätää. No niin, nyt tosiaan päästiin kyytiin. Niin. Sanne, soita äännytä nyt. Soita äännytä. Pane kiinni oli. Mulle soitat, että Prisma päällä näytät pois. Eli Chica. All I wanted, all I needed was you. Me ei suunnata mitään, kun on Chica.